No sitten oli tämä koko mallin keventäminen. Katsotaan se sitten heti tuosta tuolta ohjelmastakin, niin tosiaan se ylimmältä tasolta hiiren oikealta kevennä importoitu kuorimalliksi. Komennon ajon jälkeen 3D-mallista katoaa alirakenteet ja itse mallissa on rakenteen alla pelkät perustasot, eli se muuttuu tämän näköiseksi, jos siellä on kokoonpanona ollut. No tuossa nyt näkyy se tiedoston kokokin, että mulla on tuo sama Weberi, tupla Weberin kaasutin tuossa malli, mitä mä esitän hetken päästä, niin tuon verran se putoaa, jos sen kokonaan muuttaa. Mutta sillä ei sitten tosiaan, siellä on vaan pelkästään nuo perustasot ja tuo niin sanottu aloitusmuoto. Mitään muuta siinä ei sitten enää ole sitten siinä mallissa. Mutta tämä, jos se on punaisena, niin se on yhdellä komennolla ja tässä tapauksessa tuommoinen alle 10 megan tiedosto, niin se on ihan silmäräpäyksessä, kun se muuttuu siihen kuorimalliksi. Mutta nyt täytyy muistaa, ja se mulla tuolla myöhemminkin esillä, niin tätä ei saa enää takaisin siihen alkuperäiseen, jos tämän tekee. Muuta kuin silloin Ctrl-Z:llä heti, kun sen asian on tehnyt. Sitten kannattaa tallettaa tämä eri nimellä ja sitten tehdä tämä toimenpide, jos haluaa sen alkuperäisen säilyttää. Tai sitten se on tietysti steppinä jossakin kovalevyn nurkalla, sen voi sieltä hakea, mutta tämmöinen muistutus tähän nyt heti. Mallin väri muuttuu punaista mustaksi, tosiaan jos siellä on niitä virheitä. Tässä mallia ylempään kokoonpano ei tule enää kommenttia esisvirheistä mallista. Tämä on se sama juttu, liittyy tuohon. Mallin voi paikottaa ehdoilla tasojen tai mallin pintojen avulla tästä eteenpäin. Eli tämä oli siihen DAEen verrattuna niin kuin huima etu. Eli tämä tosiaan, kun se tuodaan johonkin kokoonpanoon, niin sitten kun ehtoja rupeaa määrittelemään, niin ihan mihinkä tasoon vaan pintaan voidaan tarttua sitten ehdolla ja antaa sitä mittaa johonkin toiseen. Plus sitten se tosiaan, että piirustuksen puolella voidaan antaa suoraan mittoja samalla kuin normaalistikin. Ja sitten tästä en osaa sanoa, voiko tähän tulla joskus joku muutos, mutta tällä hetkellä on, täältä kannattaa nyt huomioida, että tämä toiminto toimii vain tuotujen mallien ja sitten just niiden steppi, ikesi, SolidWorks mallien kanssa. Joo, eli nyt ollaan sitten kyseisessä tupla Weberin mallissa. Tämä oli sen verran yksinkertainen ja nopea näyttää, niin mä ajattelin, että mä näytän tällä. Eli nyt jos tehdään se, halutaan tämä koko rakenne pois ja halutaan siihen yksinkertainen. Mulla on täällä nyt kolmessa alimallissa jotain virhettä. Menen tuonne hiirellä päälle ja kevennä importoitu kuorimalliksi. Niin se oli, onko tuossa nyt sitten sekunti kesti suurin piirtein. Tämän kokoinen malli nyt tuommoinen alle 10 megan. Ainakin tässä mun koneella nyt, eikä mulla nyt mikään supernopea kone ole. Tiedoston koko ei nyt kauheasti pienentynyt, mutta se saadaan tietysti, tässä on mahdollisuuksia se, että kuten tuolla yksi rekisteröitynyt kyselikin sitä, että miten näitä olisi niin kuin järkevä keventää, niin tässä nyt vielä tämä, olen tuossa nyt piilottanut kaikki tuommoiset irto-osat, niin näytetään tämäkin tässä kohtaa jo. Niin tämä ei, jos mä menen nyt tästä, mulla on tämä ilmiasus piilotettuna, niin piilotettuna ne palaa sinne kyllä, jos mä menen tästä keventämään. Että ne tuli siihen malliin mukaan, eikä se keventynyt yhtään enempää se tiedoston koko. Mutta jos menee poistamaan nämä täältä mallista ja sitten tekee, eikä tässä tapauksessa kannattaa tosiaan tehdä tämmöinen tallentaa jollakin nimellä, mikä sitten, mitä rupeaa sitten käyttämään, niin jos haluaa tämmöisen vielä keveemmän mallin, niin ottaa niitä ylimääräisiä osia sieltä pois. Ja sitten jos sitten myöhemmin tarvii jotain monimutkaista, niin monimutkaisempaa, niin aina voi tietysti se stepin tuoda uudestaan. Joo, ja eipä tässä sitten sen enempää siihen liittyen.
liittyen. Eli tosi yksinkertainen toiminta. Tosta kevennä importoitu kuorimalliksi, se vielä palaa nyt takaisin, mutta jos tuosta nyt jotain muuta toimintoa rupeaa tekemään, niin eipä sitä välttämättä enää takaisin pääse. Tämä on tosiaan sellainen niin kuin lainausmerkeissä palauttamaton toimenpide, kun tämmöistä tehdään.